aikaa. Lähdetään liikkeelle. Pörmä keskeltä lähtee saarni vielä. Otetaan saarella mukaan ja ulkoa Koivunen. Koivunen menee katsomaan kyllä lähdetään haastemiehen hommissa saman tien ja otetaan ulkolatua. Ulkolatua Törmä hoitaa ihan mallikkaasti. Sen sijaan takko sieltä pyörähtää Koivunen. Ja Suma seisoo niin kuin tukkityömaalla. Sinne jää 4 samaan klimppiin. Ja ketkä sieltä sitten lähtevät irti. Siellä on ainakin 159. Eli vähän krepulaan, kun Nissanilla on kolmos siellä. Ja on jo nelospaikkaankin edellä noin 30 metriä. Joten kullat ovat tosi hyvin uunissa. Tikka löytyy takkospaikalta kärjessä. Toinen on Törmä, tikka on kolmos paikka. Näyttäisi jälleen samanlainen tilastomerkintä tulevan. Ja Mikka edustaa Kauhajoen urheiluautoilijoita sponssina. Kauhajoen kovaa huoltotraktoria, Rami Anttila, maasiirto Liiko Heinola, Varasa Topias, insinööri ja Kymppi. Ja näin 7-5, Törmä 5-4, Mikka semifinaaleihin. Ja sitten tulee 159 vähän krekula. Ja meniköhän tuossa värit sekaisin.